Tervehdys. Olen Sanna Soini, Laurean ammattikorkeakoulun hoitotyön lehtori, terveystieteiden maisteri, kätilösairaanhoitaja AMK. Teen tällä hetkellä myös väitöskirjaa Itä-Suomen yliopistosta muistisairaiden läheisten päätöksenteon tukemisesta. Tällä videolla tulen kertomaan teille, että mitä asioita tässä muistisairaan läheisen päätöksenteon tukemisessa olisi hyvä ottaa huomioon tässä elämän loppuvaiheessa ja minkä takia tämä asia on tärkeä. Dementia yleistyy meidän väestössä, kun ikää tulee, ja tilastojen mukaan Euroopassa 85-89-vuotiaista 22% ja 90-vuotiaista ja sitä vanhemmista jopa 41% sairastaa dementiatasoista sairautta. Ennusteet lupaa, että meillä olisi tulevaisuudessa Suomessakin tosi paljon muistisairautta sairastavia, eli muistisairaiden määrä tulisi Suomessakin tuplaantumaan vuoteen 2050 mennessä. Ja meillä on jo tällä hetkelläkin Suomessa 150 000 henkilöä, joilla on diagnosoitu muistisairaus. Sen lisäksi tietysti on olemassa paljon henkilöitä, joilla diagnoosia ei ole, mutta heillä on kuitenkin muistisairaus, joka vaikuttaa heidän elämäänsä. Ja uuden diagnoosin Suomessa muistisairaudesta saa keskimäärin 23 000 henkilöä, eli merkittäviä määriä. Muistisairaudet on kuolemaan johtavia sairauksia, vaikka tätä ei ehkä yleisesti aina tunnisteta, ja ne vaikuttaa laajasti sen sairastuneen kykyyn tehdä päätöksiä omasta hoidostaan, varsinkin siellä elämän loppuvaiheessa. Ja myöskin palliatiivisen hoidon näkökulmasta muistisairauden hoito eroaa muiden kuolemaan johtavien sairauksien hoidosta just siinä, että se läheisten rooli päätöksenteossa korostuu, mitä pidemmälle se sairaus etenee. Ja sen takia tämä läheisten päätöksenteon tukeminen on tosi tärkeää. Tutkimukset osoittaa, että omaiset ja läheiset tuntee tosi voimakkaita tunteita tähän päätöksentekoon liittyen, ja ne ei aina tai suurimmaksi osaksi ole positiivisia ne tunteet, mitä päätöksentekijän rooliin joutuminen aiheuttaa. Erityisen vaikeaksi läheiset kokee siirtymisen siihen päätöksentekijän rooliin sairauden edetessä. Läheiset myös toivoo, että ammattilaiset valmistelisivat heitä tähän päätöksentekijän rooliin ja tukisi myös siinä päätöksenteossa sen sairauden eri vaiheessa. Tiedon jakaminen, hyvä kommunikaatio sekä yhteistyöhoito henkilökunnan ja läheisten välillä on ensiarvoisen tärkeää. Ja edistää jaettua päätöksentekoa siinä dementiaa sairastavan elämän loppuvaiheessa. Mitä me tiedetään siitä, että miten muistisairauden elämän loppuvaiheesta keskustellaan läheisten ja sairastuneiden kanssa, niin se, että muistisairaan elämän loppuvaiheen alkaminen on aika vaikea määritellä, mutta tutkimuksessa on päädytty siihen, että tavallisesti se muistisairaan elämän loppuvaihe liittyy siihen kohtaan, kun tämä sairastunut muuttaa ympärivuorokautisen hoivan piiriin, mikä tapahtuu yleensä noin muutamia kuukausia pari vuotta ennen kuolemaa. Ja nämä keskustelut, jotka liittyy siihen elämän loppuvaiheen hoitoon, niin käydään tavallisesti tässä vaiheessa, kun sairastunut muuttaa sinne ympärivuorokautiseen palveluasumiseen, ja se on tutkimusten mukaan liian myöhään. Eli näitä keskusteluja tulisi käydä paljon aikaisemmin myös, silloin kun täällä sairastuneena on vielä kykyä ja kapasiteettia osallistua siihen oman elämän loppuvaiheen päätöksentekoon. Elämän loppuvaiheen hoitokeskustelut tulisi pitää mahdollisimman pian sen jälkeen, kun muistisairaus on varmistunut, tai ainakin alkaa valmistelemaan näitä keskusteluja ja ottaa tämä asia puheeksi sairastuneen ja omaisten kanssa. Ja se, että olisi hyvä, että siihen keskusteluun osallistuisi sekä sairastunut että läheiset ja tietenkin hoitohenkilökunta. Ja minkä takia tämä mahdollisimman varhainen keskustelu olisi tärkeää,
niin on se, että sillä vahvistettaisiin sitä läheisten osallistumista siihen päätöksentekoon, vähennettäisiin sitä ahdistusta, mitä tämä päätöksentekorooli heille aiheuttaa, ja tuettaisiin myös niin kuin, sitä valmistautumista siihen kuolemaan, eli saataisiin sitä ajatustyötä, sitä luopumistyötä jo käynnistettyä siellä varhaisemmassa vaiheessa, niin sitten se olisi helpompi omaksua kuin se, että se tulee siinä vaikka pari kuukautta ennen läheisen kuolemaa ensimmäisen kerran puheeksi. Mä oon tässä jo muutaman kerran maininnutkin jaetun päätöksenteon, ja se on tärkeä osa tätä kun tuetaan läheisten päätöksentekoa muistisairaan hoidossa. Tämä jaettu päätöksenteko tulee sanoista Shared Decision Making, SDM, ja tätä paljon käytetään englanninkielisessä kirjallisuudessa. Ja tällä tosiaan tarkoitetaan hoitotyön toimintatapaa, joka ottaa huomioon asiakkaan arvot ja mieltymykset sekä tukee heitä ja heidän läheisiään tekemään päätöksiä hoidossa tai hoidosta yhteistyössä hoitohenkilökunnan kanssa. Eli se, että jaetaan se päätöksenteko tavallaan kolmikantaan, että siinä on hoitohenkilökunta, mutta myös asiakas niin pitkään, kun hän kykenee jollakin tavalla siihen osallistumaan, ja sitten läheinen myöskin siinä. Eli ei ohiteta myöskään sitä sairastumista. Ja tässä vielä prosessikuviona esitetty se, että miten tämä jaettu päätöksenteko etenee. Eli siinä meillä yleensä on joku ongelma, johon me tarvitaan ratkaisua. Se voi olla esimerkiksi siinä kohtaa, kun muistisairaan ravitsemukselliset asiat alkaa heikentyä tai ruokahalu huonontua, nielemisessä saattaa olla ongelmia, niin meillä on ongelma, että mitä me sille asialle lähdetään tekemään. Ja me voidaan sitten niin kuin, hoitohenkilökunnan edustajina tarjota tietoa siitä, että miten sairaus etenee, että on tyypillistä muistisairauden etenemiselle, että tämän kaltaisia ongelmia tulee. Tarjota tietoa siitä, että mitä asioita me pystytään näille asioille tekemään. Ja sitten kysyä sitä, että mitkä on ne asiakkaan omat toiveet, että onko ne tiedossa, kykeneekö hän vaikuttavaan tässä kohtaa vielä itse, ja mitä läheiset ajattelee tästä asiasta tämän saamansa tiedon pohjalta. Ja sen jälkeen yhteisesti keskustellen päädyttäisiin johonkin ratkaisuun, eli mitä kenties lähdettäisiin niin kuin jatkossa tekemään, mitä lähdettäisiin kokeilemaan, millaisissa tilanteissa omaiset toivoo, että asia otetaan uudelleen keskusteluun ja niin edespäin. Ja sitten on myöskin tärkeää, että se päätöksenteko ja jaettu päätöksenteko ei pääty siihen hetkeen, kun tehdään se päätös, että aletaan toimimaan jollakin tavalla, vaan sitten myöskin palataan siihen asiaan ja arvioidaan, että onko ne päätökset ollut oikeita, tarviiko niitä kenties muuttaa, onko tilanne muuttunut niin, että tarvitaan uudenlaisia päätöksiä tästä samasta aiheesta. Minkä takia tämä on erityisesti meidän Suomessa työskentelevien hoitajien näkökulmasta tärkeä asia, että me tiedostetaan tämä tarve tälle päätöksenteon tuelle ja meillä olisi joitain keinoja myöskin käydä näitä keskusteluja niiden sairastuneiden ja läheisten kanssa on se, että kansainvälisesti tarkasteltuna hoitokeskustelun vetovastuussa on lääkäri, mutta meidän Suomen terveydenhuollossa tilanne on tällä hetkellä se, että sairaanhoitajan rooli on korostunut, eli 95% kaikista elämän loppuvaiheen hoitokeskustelusta muistisairaiden kohdalla on sairaanhoitajan pitämiä. Ja sen takia on tärkeää lisätä sairaanhoitajien ymmärrystä ja osaamista tästä aiheesta. No mitä me omaiset toivoo niiltä keskusteluilta tutkimusten mukaan? Mitä siinä jaetussa päätöksenteossa pitäisi ottaa käsittelyyn? Millaisista asioista he haluavat kuulla? Mistä he haluavat keskustella? Niin tärkeää olisi jakaa tietoa siitä, että millaisia oireita siinä sairaudessa on, mitkä oireet on tulevaisuudessa todennäköisiä tai millaisia oireita saattaa tulla, mikä on sen sairauden ennuste, eli kuinka nopeasti on odotettavissa se, että se vointi huononee ja millä tavalla ne huononemismuutokset siinä voinnissa tulee näkymään. Tietoa on myös erilaisista hoitovaihtoehdoista ja vaikka ei pystyttäisi elämää pidentämään tai oireita poistamaan, mutta omaisten on tärkeää kuulla ja sen päätöksenteon tueksi myös niin kuin ymmärtää se, että millaisia hoitovaihtoehtoja meillä on ja mitä asioita me voidaan tehdä helpottaaksemme sitä sairastuneen oloa.
Omaiset toivoo tietoa myös kuolemasta, eli millaiset on ne kuoleman merkit, mikä se mahdollinen kuolinpaikka olisi tai onko esimerkiksi siellä palvelutalossa mahdollisuus kuolla ja millaisia palveluita sinne hoitopaikkaan on mahdollista saada siinä elämän loppuvaiheessa. Tyypillisesti esimerkkejä palveluista voisi olla esimerkiksi kotisairaalapalvelut, kipupumppu tai vaikka sitten niin kuin hengelliset palvelut, eli onko mahdollisuus saada vaikka pappi paikalle siinä elämänvaiheessa. He toivoo myös tietoa henkilökunnasta ja siitä, että miten henkilökunnan kanssa kommunikoidaan, mitkä on ne tavat ja väylät ja tavallaan sovitut asiat, eli esimerkkiä siitä, että voiko soittaa milloin vaan, kysyä vointia, miten omaiset itse toivoo, että heihin ollaan yhteydessä, millaisissa tilanteissa, voiko heille soittaa yöllä esimerkiksi, jos potilaan tai asiakkaan tilanne huono. He toivovat myös tietoa siitä jaetusta päätöksenteosta, eli mitkä on kenenkin roolit, kuka vastaa mistäkin ja miten se päätöksentekoprosessi etenee. Eli semmoinen avoimuus myös tässä, että jos me nyt tässä keskustellaan tästä asiasta ja tehdään jotain päätöksiä, miten se kirjataan, miten se näkyy muille hoitoon osallistuville ja kuka siitä kantaa sitten sen lopullisen vastuun. Eli esimerkiksi jos puhutaan DNR-päätöksestä, niin lopullinen vastuuhan sen päätöksen tekemisestä on lääkäri. Läheiset toivoo myös kysymyksiä siitä asiakkaan toiveista ja tarpeista, esimerkiksi hoitotahdosta tai toiveista siihen elämän loppuvaiheeseen liittyen. Omaiset myös toivoo keskustelua omaisten toiveiden ja tarpeiden kuulemisesta. Eli jollekin voi olla hyvin tärkeää esimerkiksi saada olla viimeisillä hetkillä läsnä, tehdä niitä viimeisiä palveluksia sille esimerkiksi omalle äidille tai isälle, niin ne on hyvä kirjata ja tehdä näkyväksi ja tuoda myös esille, että niille on paikkansa. Eli tässähän hoidetaan kokonaisuutta, ei pelkästään asiakasta, vaan myös sitä perheyksikköä tai sitä läheisten joukkoa, joka ympäröi sitä sairastunutta. Muutama sana työkaluista tämän puheeksi ottoon. Eli kansainvälisesti on kehitetty aika paljonkin erilaisia interventioita tämän jaetun päätöksenteon tueksi tässä muistisairauden loppuvaiheessa. Niiden interventioiden avulla voidaan helpottaa siihen päätöksentekoon liittyvää kuormitusta ja parantaa toisaalta vuorovaikutusta niin kuin hoitohenkilökunnan ja läheisten välillä. Monet näistä työkaluista on myös sellaisia, että jos tuntuu vaikealta ottaa joku asia puheeksi, niin ne ohjaa siinä. Eli on olemassa esimerkiksi tietynlaisia kysymyslistoja, joita voisit hyödyntää, että mitä asioita lähtee keskustelemaan läheisten ja sairastuneen kanssa. Näihin työkaluihin liittyy myös joitakin haasteita. Eli niistä interventioista ja tämmöisistä niin kuin malleista, ohjeista on saatu hyviä tuloksia, mutta suomenkielisiä vastineita ei vielä ole olemassa, eikä niitä ole testattu suomalaisessa hoitoympäristössä. Ja interventiot, joita on käytetty tai kehitetty, niin on aika usein liittynyt niin kuin yhden osa-alueen päätöksentekoon, esimerkiksi ravitsemuksen tai vaikka sairaalasiirtoihin liittyen. Eli tarvittaisiin jatkossa myös semmoisia niin moninäkökulmaisempia malleja, jotka ottaa huomioon ne eri osa-alueet ja siihen liittyvän päätöksenteon kokonaisvaltaisemmin. Tähän loppuun mä olen koonnut muutamia esimerkkejä eri tutkimuksista, millaisia malleja, kysymyslistoja tai muita on kehitetty. Ja jos joku haluaa näihin tutustua tarkemmin, niin nämä löytyy tosiaan sitten tuolta lähdeluettelosta nämä viitteet, eli niihin voi sitten halutessaan käydä perehtymässä tarkemmin, mutta en lähde tässä sen tarkemmin näihin pureutumaan, koska näitä on tosi paljon erilaisia ja näistä ei tosiaan ole niitä suomenkielisiä käännöksiä olemassa, mutta näistä saatte ehkä ideaa ja ajatusta siitä, että miten monimutkaisesta, monisyisestä asiasta on kyse ja millaisia ratkaisuja siihen on aikaisemmin etsitty ja haettu. Et esimerkiksi tässä viimeisessä kuvassa juuri se, että mitkä kaikki asiat siihen päätöksentekoprosessiin vaikuttaa ja mitkä
tavallaan tekee kehykset ja ympäristön sille päätöksentekoprosessille. Ehkä se tärkein asia, mitä haluan tällä videolla sanoa, on, että tärkeintä siinä päätöksenteon tukemisessa on pysähtyä kuulemaan ne läheisten tarpeet. On tärkeää tarjota tietoa, mutta on myös ehkä tilaisuuksia sille keskustelulle. Että aika usein omaiset toivoo, että se aloite näille keskusteluille tulisi hoitohenkilökunnalta, että heidän ei itse tarvitsisi ottaa näitä asioita puheeksi. Ja myöskin se, että nämä on sen verran vaikeita asioita, herkkiä asioita, mistä keskustellaan, että sitä ei voi ihan missä tahansa kiireisessä käänteessä tehdä, vaan että tarvittaisiin tilaisuutta sille, että oltaisiin läheisille läsnä, jotta sille keskustelulle olisi oikeasti semmoinen niin kuin aika ja paikka, että on turvallinen ja hyvä aika siitä keskustella. Oikeaa aikaa keskustelulle ei ole, mutta tutkimuksen mukaan parempi on aloittaa aikaisemmin kuin jättää se viime tinkaan. Eli sanoisin, että liian aikaisin tästä asiasta ei voi puhua, että aina on helpompi valmistella ihmisiä ja tehdä niitä päätöksentekoa helpottavia asioita, kuten esimerkiksi hoitotahtoa, niin siinä vaiheessa, kun asiakas itse kykenee vielä hoitoonsa ottamaan kantaa. Kiitos ajasta.